Pauli Matiheikki on nuori ja taitava suomalainen kitararakentaja. Mä olin Pauliin tuossa yhteyksissä ja se toi mulle sitten tämmösen uuden rakentamansa äskeen testiin. Tässä on mahonkin runko, mahonkin kaula ja otellaan ruusupuuta. Koneistot on kotohia. Mikit on myöskin Pauli Matiheikin omat. Eli täällä on PMO humbuckeri tallassa ja kaulassa P90. Mä sain tätä videoa varten, mun friendit lainaan tämmösen Rolandin 20-wattisen pikkupöntön. Se ei tietenkään ole mikään putkivahvistin. Äänenlaatu ei ole paras mahdollinen, mutta mä halusin kuitenkin tämän videon tehdä, niin koitetaan nyt elää sen kanssa. Mä oon siis vielä vähän kyytiä lisää tuolla. Tallan mikki soundaa kutakuinkin tältä. Kassi tossa P90 pörisee kivasti, mä tykkään. Sitten meillä on kaksi puolapotikkaa, kaksi tonee ja sitten tämmönen three-way switchi. Et alasinto, tallamikki keskellä molemmat ja ylhäällä taas kaulamikki. Todella hienoa käsityötä alusta loppuun. Tää on erittäin kaunis kitara. Tosi saumattoman näköisesti tehty. Joka puolelta. Ja tässä on tämmönen hauska pikku yksityiskohta, josta mä itse nautin hirveesti. Elikkä nää mikkikotelot. Niin Pauli on duunannut tähän tämmöset omat puiset kuoret. Tuo vielä lisää semmoista naturellia dädää. Dädää tähän jo valmiiksi aika tämmöseen orkkissoittimeen. Kitaran puhtaat saudit on tosi kirkkaat, aika hyvin ylähyllyy ja kaulamikillä saa aika nätisti alapäätä. Sitten kun vetää soundin ruvelle, niin tulee aika rouheita meininkejä. Tää on hito kiva kitara soittaa. Mä oon miettinyt tohon P90, mä huomaan, että mä jotenkin koko ajan niin lyön sen päälle. Ja soitan sillä. Mut siinä on tosi semmonen kassikas soundi. Tykkään. Valtava kiitos Paulille, kun antoi mun testaa tota sen kitaraa. Se on erittäin siisti. Mä annan tonne alas Pauli Matiheikin yhteystiedot. Voitte käydä sieltä kuikuilemassa. Ja iso kiitos sulle. Kun katsoit taas mun videon, näin menee kentällä parkkis.